Puhutaan nyt sitten alkoholista. Hyvin Kulukaan. avoimesti siitäkin, siitäkin kerrot. Niin. se on, niin. <laughs> on helvetin hyvää. Ja siis niin kun... Mutta sä oot mä, ollut aika pahasti koukussa. Mä, joo, mä olin jossain vaiheessa todella pahasti koukussa. Mä olin koukussa itteni kanssa. Mä olin koukussa itteni, joka johti niinku dokaamiseen. Koukussa siihen, että mä en tiennyt, mitä mun sisällä tapahtuu. Ja, ja, ja niin itsetunto, joka No, no tässä on paljon asioita, mutta itse tuntui, joka, joka, sellaiseen niin kuin jo pienestä kumpua vaan niin kuin arkuuteen, sisäiseen arkuuteen ja pelkoon, joka aikaisemmin alkoholi auttoi siihen, että pystyy olemaan siis, niin kuin ihmisten kanssa. Ja, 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 sitten kun se riistäytyy niin kuin alkoholismiksi, jota, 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 kannan edelleen mukana. Mä olen alkoholisti, joka, joka on toistaiseksi niin kuin kanssa katkolla. Niin kuin, että tota, mä, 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 mä yritän pysytellä sen kanssa hyvissä väleissä. Mua kiinnostaa ne twistit, että minkälaisia niin kuin perusannoksia kuin, sulla oli silloin, kun alkoholi ei, alkoholismi ei ollut vielä tunnistettavissa tai et ollut tunnustanut, että tämmöinen on käsissä, niin minkälaisista määristä silloin? Kyllä siinä niin kuin helposti illan mittaan meni joku iso Jägermeister-pullo ja, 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 siis tuoppeja lukemattomia määriä, että Mä, mä muistan tämmöisen joskus niin 80-luvun lopulla, lopulla istuttiin ravintola siinä oli Saku Kuosmanen ja Jone Takamäki, frendejä, terveisiä vaan, jos kumpikaan kuuntelee, vittu ne mitään kuuntelee. Mutta tota noin, niin mä tilasin saman tien pöytään 18 tupla Minttu Ferneriä. Okay, 18. 18. 18. Ja rupesin kiskoon niitä sillä lailla huolellisesti. Niin se oli itsellesi. Siis. Joo, itselleen. Joo. Joo rupesin kisko, mutta kyllä mä olin siis kai kiskonut niistä sit niinku ruhtinaan osan, mutta sitten Saku kantokin mut siihen ihan naapuriin nukkumaan. Että tota, et kyllä, kyllä siihen niinku huimia määriä meni, mutta kyllä mä nuorena pystyin jo silloin siellä Jenkeissä esimerkiksi mun, mun niinku perjantai Ilta-annos oli tämmöinen six-pack course-merkkistä olutta ja sitten Smirnoff vodka Niin, että se tulee siihen niinku joo, ja sit, joo, niin, joo, ja sitten tietysti totta kai spliffejä, paikallista hyvää kukkaa ja niinku tällaista että niinku materiaalia. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.